Parauskis kaikille ja tervetuloa taas salaisuuksien kipponen esittelyyn. Tästä kiposta löytyy erilaisia muistoja asioista tai tapahtumista, mistä on käynyt. Ja tällä kertaa näyttäisin 5 kappaletta mun menneisyydestä. Aloitetaan. No ihan randomisti. Aloitetaan vaikka tästä. Wow. Oh god. Tämä on jostain yläasteen loppupuolelta mun ensimmäinen kokeilu, että miltä tämä mykkämaskotti logona näyttäisi. Joskus pidin tätä mun takin tuolla takana, että se oli olevinaan niin cool ja rokkimaista olevinaan. Niin. Mutta kuitenkin tästä se oli lähtenyt. Ja itse asiassa yläasteella en ollut vielä käyttänyt tätä itse nimeä hirveästi missään, että ainoastaan se oli vaan ajatuksellinen, josta se sitten muodostui blogin kautta. Mä oon kertonut jossain muussa videossa se original storyin, että miksi nimenomaan mykkämaskotti. Joten katsokaa se, jos kiinnostaa. Tupekon ranneke. Olen ollut molemmissa tupekonissa. Ja molemmilla kerroilla kaverini kanssa. Ja video, että löytyy niistäkin tapahtumista kanavalta, jos haluaa nähdä pienen ajatusmaailman, että minkälaista mulla itsellä oli siellä. Joku lippu tää on. Niin tää on itse asiassa edellisvuoden Mievin konsertin lippu. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä olin mennyt nosturiin. Ja oli mielenkiintoista katsoa eri semmosia karttamahdollisuuksia, että okei, jos mä menen tästä ja tästä, niin pääsinköhän mä oikeaan paikkaan. Ja kyllä mä sitten ei siinä itse asiassa ollut hirveästi eksymisen varaa, kun oli tarkistanut ne kaikki reitit, että miten sinne nosturiin menee ja niin edespäin. Ja on ollut Mievin melkein kaikilla keikoilla, että ainoastaan silloin yksi vuosi, kun hän piti 2 keikkaa Suomessa, niin menin vaan siihen Helsinkiin. Ja jostain yläasteelta asti on kuunnellut Miavia. Ja Miavi on siis japanilainen artisti. Neljäs. Tää on semmonen pieni klippinen, en muista mistä ilmaisjakelulehdestä, mutta siinä on eri näitä lohjalaisia blokkaajia tai blokkaajia. Ja nimeni löytyy sieltä, niin siksi olen pitänyt tämän. Kuitenkin mulla on superpieni tää mun mykkistili täällä YouTubessa, niin onhan se hienoa päästä lehteen edes. Ja viimeinen. Noniin. No. Tämä on viimeisen kerta, kun mä oon käynyt leffateatterissa. Käytiin katsomassa Star Warsia. Suosittelen todella lämpimästi 5/5. Itse asiassa joutui vähän aikaa odottaa. Melkein 1,5 tuntia yliaikaa, että pääsi edes katsomaan sitä, kun nimenomaan haluttiin katsoa se 2D-näytös. Ja sitä ennen oli ollut tuolla vaakunassa pyörimässä se 3D-näytös, ja ilmeisesti siellä oli ollut joku vika. Ja sen takia jouduttiin odottamaan, ja tosi kiva olla siinä niin sanotusti eteisessä ja kuulee kuitenkin kaikki eeppiset musiikit ja tärinät ja piu-piu-piu laser-äänet, kun se leffa kuitenkin spoilaa itseensä siellä parhaillaan.
Mutta jos nyt muistan oikein, niin tämä vieläkin on leffateatterissa pyörimässä. Ja itse haluan nähdä melkein kaikki leffat aina 2D:nä, koska mun silmät ei vaan tykkää 3D:stä. Plus yleensä ne lasit on liian isot mulle päähän. No, mutta kuitenkin suosittelen. Ja tässä oli ne 5, jos osaan laskea. 1, 2, 3, 4, 5. Joo, kyllä. 5 eri asiaa. Täällä on vaikka kuinka paljon kaikkea muuta sellaisista on ihan täynnä. Jotkut asiat olen jo näyttänyt teille 2 muussa videossa. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Brauskis!